Tervetuloa Faijojen eka vitsipatleen. Eli homman nimi on se, että kumpi nauraa eniten, häviää. Laitetaan 8 vitsiä. Mä oon varmaan aika insinöörimäisiä. Laitetaan counteri tohon. Let's go. Otetaan kopsilla, kumpi saa aloittaa. Mä naurattaa jo valmiiksi. No niin, kolmosta. No niin. Eli mä aloitan. Joo. Okei. Investoiminen. Sä hävisit jo. Miksi Matti tippui? Keräpä se itse. Noniin. Minkä takia Matti tippui keinusta? En tiedä. Sillä ei ollut käsiä. Kop kop. Kuka siellä? No ei ainakaan Matti. Ei vittu. Eli molemmilla varmaan yksi pojo. Tästä tulee pitkä ilta. Mikä on Kanadan vastakohta? No. Kukkoda. Siis miten voi nauraa omille vitsi? Okei. Eli Esa 2, Juuso 1. Oot sä valmis? Joo. Tiesitkö, että jos katsoisit tappajahaen väärinpäin, niin siitä tulisi aika kaunis tarina. Haitantaa raajoja vammautuneille. Joo, hyvä. Se oli hyvä. Jos sulla on iso hauvis ja sä oot fiksu, niin mikä sä oot? No. Habanero. Vittu mä ite repeen näin. 3. Tää on niin paljon vaikeampi kuin tää niinku näyttää. Tiedätkö mikä on aasialainen Dwayne Johnson? The Walk! Eli 3-2. Kuka istuu Argentiinan vaihtopenkillä? No. Maradona. Miten mä voin nauraa? Siis mä oon naurannut varmaan omille vitseilleni eniten. Tiedätkö, minkä takia britit ja jenkit ei voi pelata shakkia? No. Niitä puuttuu 1 kuningatar ja 2 tornia. Joo hyvä. Joo hyvä. Mikä on Batman ranskaksi? No. Le pakkomies. Okei. Tiedätkö miksi Stevie Wonder ei näe kavereita? No. Koska se on naimisissa. Ihan hyvä. Mikä on leppäkertun pahin vihollinen? No. Pilkunnussio. No niin varmaan. Tiedätkö mitä samaa on tofulla ja dildolla? No. Ne on molemmat lihankorvikkeet. Nyt oli aika lähellä. Nyt oli lähellä. Mitä tapahtuisi, jos kaikki mopoautot räjähtäisivät? Suurjonnettomuus. Meidäs lähtee kyllä. Mikä lähellä? Sanoin mun vaimolle, että sen pitäisi arvostaa sen virheitä. Ja tiedätkö mitä se teki? No. Se halas mua. Hyvä. Hyvä. Mitä eroa on nunnalla ja kahvipannulla? No. Toinen on pannu. Toi oli hyvä. Mä ostin mun sokeille siskolle joululahjaksi juustoraastimen. Tiedätkö mitä se sanoi? No. Se oli väkivaltaisin kirja, mitä se on ikinä lukenut. Ihan hyvä. Ihan hyvä. Mitä Huora sanoi, kun se kaatui portaissa? No. Meni firma nurin. Ei vittu. 4-3. Ai jaa, ei. No niin. Victory! Ei oo muuten helppoa. Ei oo. Hei, pistäkää kanava tilaukseen, jos ette ole vielä laittanut. Ja nähdään ensi kerralla. Moro, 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 moro.